Täällä heijastin suomenkielinen kuvaruutuohjelma. Tämä heijastin ohjelma on tehty Suseet Meerissä, mutta on koottu Sattoryn suomalaisia varten kaapelikanava 7 studiossa, siis täällä meidän kaupungissamme. Ohjelma lähettää varsinaisesti Sattoryn Sion seurakunta. Sion kirkolla pidettävät yleiset tilaisuudet ovat sunnuntaisin kello 10 ja illalla kello 19. Tilaisuuksissa on paljon laulua ja musiikkia. Voit myöskin kuunnella puhelinuutiset numerosta 522-5540 kaikkina vuorokauden aikoina. Puhelinuutiset tulevat siis numerosta 522-5540 kaikkina vuorokauden aikoina. Ja nyt heijastin ohjelmaan, olet sydämellisesti tervetullut katsomaan ja kuuntelemaan. Seuraavaksi on laulu Kauan mä harhailin synneissäni. Me jokainen olemme harhaineet synneissämme tässä maailmassa, mutta Jeesus Kristus on etsinyt ja löytänyt meidät. Siitä kertoo seuraava laulu. Thank you.
saaneet heijastimeen tänä iltana vieraaksi Albert Virkkalan tuolta länneltä, Seattlesta, Nasellen pienestä kaupungista ja Washingtonin valtiosta. Tervetuloa Albert heijastimeen, olet sydämesti tervetullut. Kiitos. Meidän vieraamme Albert on aikoinaan ollut niin sanottu lännen lokaari. Ja haluaisinpa kysyä sinulta, Albert, mitä tämä lännen lokaari tahtoo sanoa? No se on semmoinen ammatti, lännen lokaari, joka se on semmoinen business ja työmaa, että hakataan puita ja niitä vedetään ulos mettästä ja lastataan kuorma-autoihin ja vietään metsästä sitten kaupaksi. Muuten minun syntymäseutu oli Nasele, se on Seattlesta noin 160 mailia Washingtonin valtiossa. Jaha. Ja siellä perukoilla sinä näitä metsätöitä harrastit? Joo, siellä meidän kotipaikan ympärillä niitä oli ja on vieläkin. Kuinka kauan sinä olit tällaisessa? No meillä oli oma liike noin 15 vuotta, mutta olin minä toisille työssä jo ollut ennen sitä toisille yhtiöille. Jaha. Joo. Oliko paljon työntekijöitä? Oli niitä eniten, taisi olla tuossa 85 miestä työssä. Jaha. No millä tavalla te kävitte metsään käsiksi? Oliko niin sanotut metsähuutokaupat niin kuin tavallisesti on ja sitten ostettiin metsä? Ja... Kyllä se niin oli. Me ostimme yksityisiltä milloin vai oli mahdollisuutta ja sitten valtio ja kunta möivät huutokaupalla ja sillä lailla sitten saatiin lupaa hakata tavallisesti noin 5 vuoden hakkuaika. Jaha. No se oli isoista rahoista kysymys varmaan. Olihan se. Kyllä se oli. Ja eihän se omat rahat riittänytkään, mutta täytyy mennä suurilta yhtiöiltä lainaamaan. Ja koneet ja laitteet piti olla sitten myös samaa luokkaa. Kyllä ne piti olla hyvät, eli muuten siitä ei tullut mitään. Niin. Joo. Käsityönä se olisi mennyt pelkäksi näpertelyksi. Aivan mahtottomaksi. Joo. Joltakin olen kuullut kerrottavan, että kun sinä läksit metsähuutokaupoille, niin vaimosi Hilma jäi rukoilemaan asian puolesta. Kyllähän rukoili menestystä ja me kaikki rukoilimme, sillä olimmehan me uskossa useammat meistä, jotka siinä olimme veljekset mukana. Hilma oli koulut käynyt liikealalle, hän oli myös äärettömän hyvä saarnaaja ja raamatuopettaja. Hän rukoili, että Herra siunaisi ja niin Jumala siunasi. Te siis yhdistitte Jumalan tähän liike-elämään ja arkisen elämän kenttään. Kyllä. Aina kun oli kysymys uuden metsäpalstan ostamisesta, niin minä kuljin metsät ja siellä puitteen joukossa pyysin Herralta apua ja johtua ja varjelusta yritykseen. No siellä saattoi tulla vastaan isojakin puita varmaan. Lännen metsäthän ovat aika iso kokoista. Kyllä. Eikä? Kyllä se on. Ja siihen aikaan me hakkasimmekin aivan sitä alkumettää, joka oli ollut satoja vuosia. Jokko ne Oregonin männyt, ne Douglas Fir-puut olivat 800 vuotta vanhoja ja olipa joitakin, jotka olivat läpimitaten 12 jalkaakin tyvestä. Jaha. Minä olen kuullut tämmöisen asian, että jossakin lännellä niin olisi rakennettu, oliko se talo jostakin yhdestä puusta, onko tämmöinen mahdollista? Kyllä. Vai onko se vain kerronta? Kyllä niitä on ja niitä on vieläkin Kaliforniassa nähtävissä. Että on punapuun sisällä aivan voisi asua hyvästikin. Jaha, joo. Ajatella. Oletko sinä, Albert, mitään sukua Tapio Virkkalalle? Hänhän on kuuluisa suomalainen taiteilija. Ja Tapio Virkkala, hänen sukunsa, Ilmari Virkkalan suku, on kaukaista sukua meidän suvulle. Mutta hän tuli läheisemmäksi sen takia, kun Ilmari Virkkala on Tapion isän veli. Kalle Virkkala oli minun tädin kanssa naimisissa. Sitä tietä me tulimme suvun kanssa lähemmin tutustumaan. Jaha. Virkkalan sukuhan on Kaustisilta. Joo, lähteisiä. Kaustisilta se on lähtöisin, aivan. No onko musikaalista väkeä Virkkalan suvussa? Oletko tietoinen? Kaustisillahan soitetaan. Kyllä. Soitetaan paljon. Kyllä. Siellä nytkin Kaustisen musiikkifestivaaleissa on meidän sukua paljon ollut mukana ja kuuluisa Pelimanni Joonas, Varila Joonas oli minun mummun isä. Jaha. Juu.
Jaha. Milloin sinun esivanhempasi tulivat Amerikkaan? Sinä olet itse täällä Amerikassa syntynyt. Kyllä, minä olen syntynyt siellä lännellä. Äitin isä tuli, oliköhän se 1890 niillä paikkeilla. Sitten äiti tuli mummun kanssa vuosi 1998 viime vuosisadalla. Ja isä tuli 1901. Jaha. Ja sinä olet käynyt Suomessa, vaikka täällä olet syntynyt, niin montakin kertaa jo. Minä olen käynyt Suomessa 16 kertaa. Ja taidat kokea sen niin kuin monet kokevat, että Suomi se on se varsinainen isänmaa. Kyllä se vain niin on, että tuntee itsensä, että nyt minä olen sieltä, niin. Siellä mistä minun vanhemmat ovat kotoisin. Aivan oikein. Aivan. Sinä asut Nasellessa, niin kuin jo sanoit, ja se on sellainen pieni kylä. Ei kovinkaan iso taida ole. Ei ole iso. Olisiko siellä 1000 asukasta nyt niissä laaksoissa, vuorten välissä siellä, siinä paikkeilla, farmiseutua, metsätyöläisiä ja joitakin kalamiehiä. Ja. Pitääkö paikkansa, että se on ollut aikoinaan sellainen suomalaiskylä, missä suomalaiset ovat asustaneet hyvin paljon ja ehkäpä aivan raivanneet sitä? Kyllä, ehkä se oli noin 90% suomalainen alun perin. Siinä paikkeilla, juu. Jaha. Joku minulle kertoi juuri tässä, että siellä aikoinaan joku suomalainen, oliko paikkakunnan ensimmäinen asukas, niin oli asunut karhun pesässä. Tiedätkö tästä? Kyllä minä tiedän. Hänen pojan tytär vielä elää siellä Portlandissa, Oregonissa. Ja tämä Kaimperin pappa tuli ja otti niin sanotun homesteadin alueen. Ei hän ollut ensimmäisiä, mutta niitä ensimmäisiä kuitenkin. Alkupäästä asui suomalaisia. Hän tuli ja sai sen omistusoikeuden, joka hänen piti rakentaa asumukset ja raivata maata. Sitten saa omistusoikeuden ja hän ei ollut paikkaa, missä asua. Kun hän laittoi hirsimökkiä, niin hän löysi siellä karhunpesä ja ajoi karhun pois sieltä ja asui siinä, silloin kun hän rakensi rakennusta. Ihan. Minä vuonna tämä on tapahtunut? Se on ollut viime vuosisadalla, ehkä siinä 1890-luvulla, sillä paikkeilla. Ja tätä kerrotaan nuoremmalle polvelle tällaista. Kyllä. Kerrontaa. Joo, se on aivan tosi asia. Minäkin olen nähnyt sen kannun. Nyt se on kyllä lahonnut maan sisälle, ettei enää löydy mitään siitä. No, onko mitään tietoa, että jäikö karhu eloon vai? En minä sitä tiedä. Ollenkaan, eihän sitä mukaan tappanut, vaikka siellä ne alkuasukkaat joskus tappoi karhuja kirveillä, mutta en minä oikein usko, että hän sitä tappoi. Aivan. Lähti juoksimaan sieltä. Teitä on Virkkaloita, komea veljessarja, aika paljon siellä Nasellessa. Paljonko teitä kaikkia on? No meitä oli alun perin 12 veljestä ja meitä on sitten 3 siskoa. Meitä on 14 vielä elossa. Ajatellaan. Montako asuu siellä Nasellessa? Siellä asuu kaikki paitsi yksi siskoista asuu Longviewssa ja yksi veli on Vancouverin likellä Washingtonissa ja yksi on siellä likellä Abertiini, että niitä taitaa vain olla 3 pois kylästä. Vai niin. Se taitaa olla aika mukava tunnelma, kun on niin paljon veljeksiä samassa pienessä kylässä. Kyllä se on hauskaa tulla yhteen aina silloin tällöin porista ja juoda kahvia ja muistella entisiä. Joo. No onko monia bisneksessä mukana näistä veljeksistä? Kyllähän niillä on. Minun veli Martilla on semmoinen kivimuskaamo ja asfalttiliike, että tietä tehdään ja sillä lailla. Ja Urho on työnjohtajana yhdelle suurelle firmalle, metsäteitä tekevät. Mm-hmm. Ja onhan toisekin vielä yrittäviä jotakin. Että bisnesmiehiä on mukana. Tässä Virkkalan suvussa on ollut kautta aikojen monia keksijöitä, muun muassa sellainen kuin Oskari Virkkala. Ja hänestä kerrotaan, että hän oli jonkun verran koulun käymätön, mutta hän omisti kuitenkin insinöörin aivot. Kerropa jotakin tästä Oskari Virkkalasta. Kyllä, Oskari oli viisas mies. Hän oli syntynyt Mikon taloissa Virkkalassa Kaustisella ja perheensä mukana tuli tänne maahan Amerikkaan sen lännelle ja ne veljekset isänsä kanssa aloittivat sitten tukihakkaamisliikkeen, metsätyöläisiä he olivat. Mm-hmm. Ja Oskari näki sen
mitä puuttuu tästä ammatista, miten sitä voisi parantaa, ja hän keksi sitten erilaisia koneita. Minä nyt kerkiä niistä kertomaan, oli joitakin oli oikein suuriakin koneita, miten ilmateitse voi tuoda huonosta maasta semmoisista, jos on paljon känjeneitä ja tukkeja ulos, ja sitten hänen kuuluisen keksintö on semmoinen lukko, että pannaan kaapeli tukin ympärille ja sitten se lukko, että se saa sidottua silmukkaaksi siihen kiinni. Ja tämä keksintö on nyt levennyt kautta maailman. Se oli suuri apu tukkityössä. Jaha. Ja hän myös keksi laivan potkuri, jota käytetään vieläkin, joka on tehokkaammin potkureista minun mielestäni, mitä ainakin on tiedossa vielä tänäkään päivänä. Mm-hmm. No, nämä keksinnöt ovat Virkkalan nimen saattaneet maailmalle aika voimakkaalla tavalla. Kyllä se on levennyt sitä tietä, juu. Ja. Onko sinulla itselläsi mitään keksintejä? Oonhan minäkin sitä harrastanut. En tiedä, onko se jotain heikkomielisyyttä vai mitä, mutta onhan sitä harrastettu sitä keksimistä. Mulla on patentteja vissiin liki 10. En tiedä, onko niitä toista 10 vai ei, mutta on niitä vai niin tehty. Vai niin. Minkä pitäisit parhaana? Voisitko mainita jonkun? No, kyllä se... Tasavertaisia. Tasavertaisia kai se on, mutta kyllä mulla oli... Paras oli semmoinen nostokurien osa, jolla nostetaan tukkeja kuorma-autoihin. Jaha. Sitä minä pidin parhaana. Mm-hmm. Juu. No, mikä sinut sai jättämään tämän lännenlokarin työn ja bisneksen ja lähtemään evankeliumin julistamisen, sanoisinko, ohdakkeiselle polulle? Nythän sinä kuljet etupäässä näillä asioilla. No joo, kyllähän minä lähdin Herran työhön jo 20-vuotiaana. 1932 tulin uskoon silloin, 30 vuosi 31, ja tuli heti niin Herran kutsu lähteä evankeliumiin työhön, ja minä olin sitten useamman vuoden Herran työssä, ja sitten kun tuli maailman sota ja ennen sitäkin siihen aikaan, joka oli Herran työssä, evankelistit ja muut, ne täytyy tehdä työtä, että elättää itseensä, ja minäkin olin sitten metsätöissä siellä lännellä, ja aivan. Ja sitten olin Kaliforniassa, olin Herran työssä, ja sitten tulin takaisin, niin tuli tämä toinen maailman sota. Ja sitten en minä oikein ollut mikään rintamamies, ei mielialaltakaan. Ja sitten oli vain kysymys, että pitää alata jotakin toimia, joka, että auttaa tätä tilannetta. Niin me sitten valitsimme mennä perustaa liikkeen ja mennä tukkityöhön. Mm-hmm. Oli 15 vuotta siinä. Jaha. Sinä olet kokenut Jumalan johdatusta varmaan kaikessa tässä elämän varrella. Kyllä, Jumalan siunaus on ollut aina mukana. Minä kiitän Herraa, kun hän sanoo, että kaikki mitä hän tekee menestyy. Ja. Niin minä olen nähnyt sen todeksi, kun vain rakastaa Herraa ja hänen lakiansa. Tällä Jumalan asialla sinä olet kierrellyt ympäri maailmaa useammankin kerran. Ja olisi sulla paljonkin kertomista eri puolilta varmasti. Kyllä on ollut mielenkiintoinen elämä. Minä voin sanoa, että kun minä olin epäuskon tilassa nuorena koululaisena, niin minä monesti kuvittelin, että kun minä tästä pääsen, niin minä tahdon nähdä maailmaa, mutta sitten tuli saatana ja sanoi, että jos vain tuut uskoon, kun oli herätyspaikkakunnalla, niin et kyllä tästä lähde mihinkään. Sanot vain tuolla sahalla työssä tai mettätöissä, ja tähän sinä jäät, usko nyt vain. Että sinun kaikki unelmas menee myttyyn, mutta minä silti vain annoin itseni Herralle, ja Jumala on johtanut niin, että minä olen mennyt 3 kertaa ympäri maailman, ja nytkin on vielä matkoilla. Minä olen nähnyt paljon, ja saan olla Herran työssä vieläkin. Yeah. Kiitos Jumalalle. Että Jumala on johdatuksessaan antanut sinulle mielenkiintoisen elämän. Aivan niin. Raamattu sanoi, että iloitse Herrassa, niin hän antaa sinulle, mitä sinulla sydämesi halajaa. Olen kokenut sen. Aivan. No, kallisarvoisin löytösi lie varmaan juuri tämä henkilökohtainen suhde Jumalaan ja hänen ihmeellinen johdatuksensa, eikö totta? Kyllä se niin on. Voin sanoa, että aivan nuorena monesti rukoili, että Jumala armahta minua, ja monesti kun oli ahtas paikassa vakavasti sairaan, niin minä kyllä tein silloin aivan parannusta ja etsin Herraa.
Ja mä muistan edesmennyt veli Onne Kestilä saarnaakin kerran rukoili minun puolesta, että mä paranisin. Ja Herra kosketti ihmeellisesti, minä paranin. Ja sitten veli Kestilä sai minun kiinni siellä maantiellä ja sanoi, että oletko muistanut lupaustas? Mun täytyy tunnustua, että ei ollut, että olin jälleen kääntänyt selkäni Jumala. Mutta tuli se aika, että Herran voimakas kutsu tuli, kun oli herätyspaikkakunnalla ja minä annoin itseni Herralle. Ja siitä lähtien on elämä ollut aivan erilaista. Tuli kaikki uudeksi ja kaikki on Herrasta. Kiitetty olkoon hänen nimensä. Sinä löysit sen maailman parhaan keksinnön Jumalan omaan elämääsi. Aivan tosi. Minkälaisen ohjeen sinä antaisit katselijoille tämän keksinnön löytämiseen? Niin, minä vain sanoisin, että etsikää ensin taivaan valtakunta ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki muu teille sen ohessa annetaan. Tämä on Jeesuksen sana ja se on totta tänä päivänä, aivan niin kuin sinä päivänä, kun Jeesus sen puhui. Albert Virkkala Nasellesta on ollut ohjelmassamme tänä iltana ja saaneet pienen kuvan hänen elämänsä monista vaiheista. Toivotan sinulle, Albert, jatkuvaa Jumalan Joo. siunausta ja kiitos vierailustasi heijastimessa. Sama itsellesi, Jumala. Kiitos. Kaupungissamme on tänä kesänä suuri hengellinen tapahtuma, eli sanan suurjuhlat Pohjois-Amerikan helluntaiseurakuntien järjestämänä. Paikallisena järjestäjänä toimii Sätpyryn Siion seurakunta.
Tapahtuma-aika on heinäkuun 28-31. päivä. Juhlapaikkana Lad Tidings Tabernakel 1101 Regent Street. Alkajais- ja päätösjuhla on Sion kirkolla. Ohjelmaa juhlillaan aamusta aina iltatilaisuuksiin, jotka alkavat kello 19. Lauantaina on monipuolinen laulun ja musiikin ilta kello 19. Puhujina juhlilla on Mantereen helluntaiseurakuntien pastorit ja evankelistat. Mahdollisesti saamme juhlille mukaan lähetyssaarnaaja Jaakko Romun Suomesta. Kaikkiin sanan suurjuhlien tilaisuuksiin on vapaa pääsy. Tulemme ilmoittamaan juhlista lehdissä ja erilaisissa tiedotteissa. Toivon, että varaat aikaa tulla mukaan näille sanan suurjuhlille. Ja jotta maahan luvattu päivä tuo, ihana on tulemaan. Siellä ei surua, eikä kuorma kannetta, sairaus poissa on, sekä malja tappion on vain rauhan onnea. Siellä taimas kotona päivä tuo, ihana on tulemaan. Jeesuksen nähdä saan, oi tuo päivä valtava, kun mä katson kasvoihin tuo kalliin rakkaan mestarin. Ja hän ottaa käteen mun ja johtaa maahan luvattuun. Päivä tuo, ihana on tulevaan. Tahdothan sinäkin tulla taivaan remuihin. Luovutaan syömesi täysin Jeesuksellesi. Uskossa jos kuljemme Herran luona kohtamme. Päivä tuo, ihana on tulevaan. Jeesuksen nähdessään, oi tuo päivä valtava. Kun mä katson kasvoihin, tuo kallin rakkaan mestarin. Ja hän ottaa käteen mun, ja johtaa maahan luvattuun. Päivä tuo, ihana on.